ohjaaja tasapainottaa reen kulkua vastaavan liikkeelle ja avustaa kooria potkimalla lisää vauhtia tai juoksee ylös. Joo. Ajajan oma kunto vaikuttaa lopputuloksiin eniten pienemmissä luokissa, kuten tässä neljän koiran luokassa. Ja kun koira määrä kasvaa, niin lopputuloksen kehitysvauhdin osalta määräävät yhä enemmässä määrin. Kuka keskittyy siellä ajajan? Yes.
Ja!
Ja! Ja! Perkele!